Moon Clube, o Raka Clube. No niin, tervetuloa taas Pääty TV:n pariin. Meillä on tänään Juho Rantala täällä vieraana. Että mitäs kuuluu? No itse asiassa oikein hyvä. Ihan siis suorastaan mahtavaa. Että työelämä on hyvin ja perhe-elämä on hyvin. Ja mullakin menee hyvin. Mä oon hyvässä kunnossa. Mulla on kaikki oikein niin kuin mainiosti. Hieno homma. Sä oot pitkälinen klubilaisia. Kerrotko meille lyhyesti taustastasi? Moni ei varmaan niin tarkkaan tiedä. Joo, siis 81 vuonna olisinko mä ollut, mitä mä silloin olin, 6-7-vuotias, niin menin HJK Laajasalon treeneihin. Ja mä muistan sen vieläkin, mä tein loppupelissä 2-1 voittomaalia. Sillä hetkellä mun huiski aikamoinen futiskipinä ja sitten oli vielä 82 MM-kisat ja sitten lähti oikeastaan mun futisura käyntiin. Mä pelasin sitten HJK:n kaupunginosajengissä muutaman vuoden ja sitten 85 valittiin edarit ja legendaariset edarit. Ja mä olin silloin onnekas, mä pääsin HJK:n niin edustusjoukkueeseen junnussa. Mä pelasin siellä A-junnuihin asti HJK:ssa ja sitten mä vähän niin kuin nousin siihen liigarinkiin mukaan. Ja mä olin siinä muutaman vuoden niin kuin haistelemassa tunnelmaa ja pääsin treenaamaan edustusjoukkueen mukana. Pelasin joitain liigakapin pelejä. Mutta mä en ikinä sitten kuitenkaan lyönyt läpi, että en ollut tarpeeksi hyvä enkä kova. Mutta mulle se oli kova juttu. Mä muistan, Muurin oli valmentajana, mä tein liigakapissa MyPaa vastaan maali. Ja vaikka se nyt on pikkujuttu, mutta se oli mulle niin kuin kova juttu, koska mä olin kuitenkin koko pienen ikäni Stadikalla käynyt kattoa 80-luvulla, niin mä olin tosi kova HJK-fa, niin mä kävin kattoon paljon pelejä. Sen ajan niin kuin Rantaset ja Erkki Vallat oli mun suuri idoli. Mulla oli iso juttu, että mä pääsin niin kuin edustusjoukkueeseen pelaamaan virallisen ottelun, vaikka se ei ollut liikaa. No, mutta sitten mä en ikinä lyönyt kuitenkaan läpi, ja sitten mä pelasin niin HJK-reservijoukkueessa. Sitten mä pelasin Divarissa ja muutin Englantiin, pelasin pari vuotta siellä alasarjassa. Ja kolmekymppisenä mulle tuli eka lapsi, ja sitten mä melkein lopetinkin pelaamisen ja aloin valmentaa. Ja aloitin Atlantiksessa ja sitten pikkuhiljaa, niin itse asiassa tässä kun istutaan, niin varmaan ihan tuossa viereisessä aitiossa, muistan, se oli HJK Akatemia peli, HJK Espanjol, ja silloin Armstrong oli saanut kenkää edustusjoukkueesta, Hyryläinen oli mennyt A-junnuista edustusjoukkueeseen, ja Tuomo Saarinen kysyi tuossa multa, että tuutko A-junnojen valmentajaksi. Mä olin silloin jättänyt vähän aikaa sitä Atlantiksi, ja ei tarvinnut miettiä kuin sekuntia. Sitten mä olin loppuvuoden 2007 HJK:n A-junnojen valmentaja, 2008 eteenpäin mä olin HJK:n klubin 04:n coach ja sitten pikkuhiljaa edustusjoukkueen coach. Siinä kai se nyt lyhyesti oli tämä tausta. Ja nyt tosiaan vaihtui klubin verkkarit Haka vastaaviin. Miltä se on tuntunut tämä vaihdos nyt? No siis sanotaan, se oli mulla oli oikeasti kova paikka jättää HJK. Ja se tuntui niin kuin, samaan aikaan kun se päätös oli niin kuin selvä, niin se oli kuitenkin haastava. Et mä jouduin niin kuin käymään läpi itteni kanssa muutamia asioita, mutta nyt kun mä mietin, niin sitten se kyllä niin kuin sanotaan, että se napanuora katkesi kyllä sit oikein tosi nopeasti ja kunnolla. Se on niin intensiivistä hommaa ollut tämä päävalmentaminen taas, ja mä oon ollut niin täysillä siinä mukana, että mä oon ollut itse asiassa iloinen, että ilman mitään niin kuin, siis ei ole mitään antipatiota tietystikään HJK:t kohtaan, mutta et se hyvällä tavalla mulle itselleni se unohtui tosi nopeasti HJK. Mä pääsin siitä irti ja mulla on niin kuin, ihan niin 100% ollut ajatukset Hakassa. Et se on ollut niin kuin mulle hyvä juttu. Et mä oon ollut tyytyväinen siihen, että vaikka HJK on mulle rakas, niin mä oon nyt niin kuin pystynyt keskittyä ihan täysin uuteen hommaan. Mä en ole jäänyt märehtimään tätä HJK:ta, että mä oon hyvällä tavalla päässyt siitä niin kuin ammatillisesti nyt toistaiseksi irti. Et mä oon voinut keskittyä ja oon pystynytkin keskittyä ihan täysin uusiin hommiin. Ja varmaan tietysti ei sanoa sekin, että pelitkin on mennyt aika kivasti heti alusta lähtien. Joo, no siis totta kai tää on silleen rankka bisnes, että vaikka niin kuin munkin filosofiassa niin pääpaino on siinä päivittäisessä työssä, mutta totta kai se on ihan selvää, että että tässä ammatissa pitää voittaa, mutta mä oon ollut tyytyväinen, että mä oon ollut tähän asti semmoisessa joukossa, varsinkin HJK, jossa on tottunut siihen, että voittaminen on iso juttu, ja se tarkoittaa, että se päivittäisen työnlaatu pitää olla hyvä. Mutta se on ihan selvää, että se on helpottunut, että alku on lähtenyt menee hyvin. Mutta on tää ollut siis, nyt mä taas niin kuin tunnen tietyllä tavalla eläväni, että kyllä mä oon
huomannut nyt, että kyllä mä oon kaivannut tätä, että saa olla päävalmentajana. Joo. Mitäs jäbää otettu tuolla Koskilla vastaan? No joo, siis varmaan siinäkin helpottaa, että on tullut voittoja, mutta niin, kyllä mulla on ollut sellainen olo, että mut on varmasti otettu hyvin vastaan, että mulla on rehellisesti annettu hyvä mahdollisuus. Ja se, mikä on ollut hienoa, on kyllä pakko sanoa, että kyllä Valkeakoski on futiskaupunki. Totta. Tietysti niin kuin pieni kaupunki, niin se tulee tietyllä tavalla niin kuin jopa paremmin esiin, mutta että Valkeakoski kuuluu niihin myös niin kuin HIK:n lisäksi, siellä on oikeasti legendoja. Se on hauska, siellä on treenejä, niin vetää treenejä, niin kesken saattaa tulla HSV-legenda Jussi Peltonen katsoa treenejä. Ja. Tai matsissa Nesko, mä oon vanha maajoukkueen valmentaja ja legendainen pelaaja. Et siellä on oikeasti niin kuin, kyllä staroja, mutta se oli tietysti aika tiukka paikka, kun siellä vanhat konkarit sanoi, että yritä sitten päästä meidän saavutuksiin nopeasti. Nyt joo, 3 tai 4 Suomen mestaruutta, 8 kapin voittaja, 150 maaottelua. Ainakaan mulle vuosi aikaa, niin mä hoidan noita. Mutta siellä on oikeasti siis menestystä, joo, ja se näkyy. Mä tykkään tietysti niin HIK:stä oli se, että täällä on tietyt perinteet voittamisesta, ja musta Hakas on ihan samanlaiset. Mutta vastaus kysymykseen, niin mut on otettu kyllä hyvin vastaan. Joo. Ja niin kuin tässäkin meidän pienessä haastattelusarjassa nyt on monta kertaa tullut esiin, niin että vaikka niin kuin Klubi ja Hakakin että on suomalaismittakaavassa ikään kuin verivihollisia, niin kyllä musta tuntuu, että aika suuri osa täälläkin kannattajista kyllä kaipaisi niin kuin Hakaa takaisin. Niin Valkeakoski on ihan jo mukava paikka vieraillakin. Mä luulen, että siinä on kuitenkin niin kuin semmoinen hyvä, mulla on semmoinen fiilis, että vaikka ne on ollut, niin kuin, ne on ollut kuitenkin kaksi isoa seuraa, jotka on kamppanut, se oli jollain tavalla semmoinen hyvä kunnioitus molempiin niin, kohtaan. Niin, mä oon huomannut sen ihan tuolla Hakassakin, että ne arvostaa ja kunnioittaa HIK:ta. Ja mulla on semmoinen olo, että HIK, sehän jo niin kuin tämmöistä seurajohtoa myötenkin ne arvostaa Hakaa. Että ne on pitkään ollut varmaan sellainen, että ajat muuttuu, mutta että aikanaan niin HIK on tarvinnut Hakaa ja Haka on tarvinnut tietyllä tavalla HIK:ta. Sehän on aina kuitenkin, niin kuin, kun on kaksi noin kovaa jengiä, niin molemmat pystyy parhaimmillaan auttamaan toisiaan. Toivottavasti, niin kuin, tietysti mä voin nyt vaikuttaa sen, mutta toivottavasti Haka nousee taas sille tasolle, että se pystyy niin kuin, oikeasti pääsee siihen asemaan, että se pystyy, niin kuin, pystyy hyvällä tavalla haastamaan HIK:ta. Aivan. Aivan. Hei, sä lähdit tuossa vähän ennen noita surullisia kuuluisia europelejä, millä mielen tuli seurattua niitä tai sitä taaperusta? No siis se oli, sanotaan noin europelit oli mulle tietysti niin kuin aina, siis totta kai niin kuin se perustyö on tärkeintä, mutta että noiden 3 vuoden aikana kun mä Anan kanssa olin, niin tietysti kun mä vakoilin siihen asti kaikki meidän vastustajat ja pääsin paikan päälle kattoon, siitä tuli mulle semmoinen tosi läheinen juttu, että kun mä lähdin just ennen niitä europelejä, niin mulla tuli vähän semmoinen hitto, että nyt nämä jää niin kuin kokematta, mutta niin kuin mä sanoin tuossa, että kun se kuitenkin se työ siellä Hakassa on niin intensiivistä, että mä olin itse asiassa autuaan tietämättömänä mökillä rauhoittumassa silloin. Kyllä mä tietysti seurasin ne tulokset ja eniten tietysti harmittaa pelaajien puolesta, koska ne on niin kuin mahtavia saumoja. Joka vuosi kuitenkin, jos aletaan muistaa, 2010 Medo lähti Partizan Belgradiin ja 2011 Teme lähti Schalkeen, että ne on niin kuin sellaisia paikkoja, että kun siellä ei tarvitse kuin yhdessä kahdessa pelissä onnistua, niin voi aukeaa aika isotkin ovet. Et tietysti niin kuin se oli harmillista, mutta toisaalta niin futis on tällaista nyt 2009 HJK taisi hävitä Vetralle, mä en ollut silloin vielä edustusjoukkojen mukana, mutta että sen jälkeen lähti menemään hyvin, että joskus voi olla yksi askel taaksepäin, niin tarkoittaa sitä, että taas tietyllä tavalla niin kuin unohdetaan haihattelu ja laitetaan tekemään entistä enemmän hommia. Toivotaan, että niin kuin jatkossa niin taas tulee enemmän euromenestys. Mutta olihan on se harmittavaa, mutta siitä pitää päästä yli. Aivan. Niin, sanoitkin tuossa, että kiva päästä päävalmentajan hommiin ja niin edelleen. Niin sä olit kakkosena tuossa Muurisen ja Siku aikana, niin tämmöinen pakollinen kysymys, että miten vertasit heitä kahta valmentajana? No tietysti niin kun se vertaaminen oikeasti tietyllä tavalla haastava. Jos mä ajattelin itseäni ensinnäkin, niin mä tulin molempien kanssa hyvin toimeen. Ehkä Siku oli ehkä enemmän niin kun tiettyä yksityiskohtia kiinnitti huomiota. Ana on mun mielestä niin kun loistava aistimaan tämmöistä pelaajien virettä ja pystyn niin kuin kokeneella silmällä niin
näki aika hyvin, että kuka pelaaja on vireessä. Ja mun mielestä niin jollain tavalla aisti sen, että se aina aika usein tiesi niin ennen treenejä jo, että kuka on seuraavana pelipäivänä hyvin, hyvin vireessä. Ja sitten mikä niin Anas oli mun mielestä mahtavaa, mitä mä yritän tietysti oppia, että vaikka tavallaan niin se meidän, että viime vuonna kun meillä oli vähän aikaa vaikeeta, niin Kopissahan oli semmoista angstia, kun me oltiin valmentajat keskenään ja mietittiin, että miten voidaan tehdä paremmin, mutta pelaajien edessä niin Ana pysyi rauhallisena, millään tavalla se niin kuin vaikea fiilis tai niin ei välittynyt pelaajia. Mun mielestä tavallaan niin kuin se on tärkeää, että valmentaja pystyy, niin kuin, että jos valmentaja alkaa prakaa, niin sitten pelaajatkin varmaan alkaa prakaa, että tosi hyvin pysyi niin kuin rauhallisena, mutta se tuli varmaan sellaisen kokemuksen myötä. Et tietysti Siku mä näin paljon vähemmän, että puolessa vuodessa ei ehdi, niin kyllä Siku on mun mielestä niin kuin sun paljon hyviä juttuja taktisesti ja monen muullakin tavalla, mutta se vertaileminen on niin, se on joka tapauksessa hyvin, hyvin haastavaa. Välillä niin kuin tuntuu, että on jopa liian lähellä siinä mukana. Et tietysti niin kuin itse, jos mä mietin, niin mikä mulla oli Anan kanssa oli mahtavaa, ikuisesti kiitollinen, niin sen mä sain tehdä tosi paljon. Et mulla oli oikeasti semmoinen fiilis, että mä sain niin kuin vaikuttaa. Ja mä tunsin itteni tosi tärkeäksi, että sen 3 vuoden aikana niin menin kyllä valmentajana varmasti tosi paljon eteenpäin. Aivan. Hei, mitä sä kuvailisit omaa jalkapallofilosofiaasi? Tämmönen helppo kysymys siis sinänsä, verrattuna esimerkiksi vaikka näihin äskeisiin herroihin, mutta niin kuin muutenkin. Niin, no siis no mun oma juttu on se, että jos ne on tietysti hyvin niin kuin laajoja käsitteitä, mutta et sanotaan, jos mä ajatellaan itse peliä, niin mä toitotan sitä esimerkiksi Hakassakin koko ajan, että silloin kun meillä on pallo, niin me yritetään syötellä ja pitää sitä. Se tietysti niin kuin pitää sisällään sit ihan hirveästi nyansseja, mutta yhtenä isona aika moni valmentaja haluaa, mutta mä haluan, että palloa syötellään. Ja sitten kun me se menetetään, niin mä oon itse asiassa sellaisen yltiöpäisen prässin ystävä, että mä haluan, että oikeasti niin kuin ollaan todella aktiivisia. Että mun joukkueen niin kuin tavoite on se, että puolustetaan mahdollisimman vähän aikaa ja se tarkoittaa sitä, että jos ja kun se pallo menetetään, niin se pitää ottaa heti ja kovaa pois. Että mä haluan semmoista aktiivista pelaamista. Ja sitten niin jos mennään ihan tämmöiseen ihmisten johtamiseen, niin mun se on aika maalaisjärkistä toimintaa. Että mulla on tavoitteena se, että se on vaikeeta ja aina se ei todellakaan onnistu, kun joukkueessa on 20 pelaajaa, niin se on ihan selvää, että ei kukaan voi olla tyytyväinen. Mä haluaisin päästä sellaiseen tilanteeseen, että mahdollisimman moni joukkueessa kokee itsensä tärkeäksi tavalla tai toisella. Ja silloin mun mielestä niin kuin joukkuehenki tulee olemaan hyvä. Mutta sanotaan, noiden kolmen ison teeman alle sit liittyy hirveästi yksityiskohtia, mihin ei niin kuin aikais riitä. Mutta nämä kolme asiaa, niin mä pyrin myös, että ne näkyy koko ajan harjoittelussa. Et meidän harjoittelu perustuu siihen, että me pidetään palloa. Meidän harjoittelu perustuu siihen, että kun me menetään pallo, niin me pyritään ottaa se mahdollisimman nopeasti pois. Toki tilanteet muuttuu, mutta tolleen ylimalkaisesti, niin siinä on aika pitkälle se niin kuin pelillinen filosofia. Alright. Hei, sellaista tuli mieleen, että ihan asiasta kolmanteen, niin nyt teet nousee ykkösestä vaan niin kuin yksi niin mitä sä oot mieltä tuosta sarjajärjestelmästä sillä, että pitäisikö kakkosen karsia vai Veikkausliiga tokavikaa vastaan vai? No mä oon tietysti varmaan nyt puolueellinen vähän, mutta mulla on semmoinen olo, että oikeasti siis mun mielestä ykkönen on tällä hetkellä niin kova sarja, että tietysti se muuttuu, mutta ykkönen on nyt niin kova sarja. Mun mielestä kakkosen pitäisi karsia liigan tokavikan kanssa. Mun mielestä siinä on sellaisia hyviä puolia, että mä mietin, että tulisi enemmän merkityksellisiä pelejä, myös niin kuin liigassa. Ei tule sit sellaista tilannetta niin helposti, että siellä on joko joukko, jolla ei ole enää mitään merkitystä. Ja yhtä lailla, ja divarissa, niin se motivoisi todennäköisesti, niin kuin, olisi todennäköisempää, että tosiaan niin kuin koko kauden ajan olisi niitä tärkeitä isoja pelejä. Ja tällä hetkellä niin divari on mun mielestä sen tason sarja, että sanotaan, että on se karsia sitten Ilves tai KTP tai SJK tai Haka tai joku niissä suoranousia tai Oulu, kuka tahansa, niin siinä on kuitenkin niin kuin isojen kaupunkien isoja joukkueita, jolloin mun mielestä olisi niin kuin, ja mä sanoin niin kuin, juttelin Aksu Pelvaksen kautta, kun meillä oli SJK:ta vastaan peli, niin molemmat oltiin sitä mieltä, että se oli ihan niin kuin liigatason ottelu. Tällä hetkellä ainakin, niin mä en usko, että se sarjan taso heikkenisi, jos sieltä nousisi 2 joukkuetta, mutta
mä sanon, mä oon tietysti puolueen, että kyllä mä oon sitä mieltä, että kakkonen voisi aivan hyvin karsia, että ykkönen nousisi suoraan ja kakkonen karsisi, koska se on, ja myös kun se ykkönen on tällä hetkellä niin kova sarja, niin se on aika raakaa sitten tietysti, niin kuin, mutta se on kuitenkin hyvä, että voittaja nousee suoraan, mutta kyllä mä laittaisin sen niin, että kakkonen karsii. Jep, siitä on ihan samaa mieltä kyllä. Hei, mun on pakko kysyä sun ja pakko sanoa, että mitä mielipidet, mites toi SIK versus Kajaani tuomio, mitä mieltä, haluatko sanoa siitä jotain? No siis multa on kysytty sitä ja kun se alkoi ennen kuin mä olin edes mennyt, mä en ole itse asiassa hirveästi tutustunut siihen koko juttuun, enkä kun mä en voi tehdä sille mitään. Se mitä mä toivoisin, että olisi niin kuin, et säännöt olisi selvät. Tietysti jokainen toivoo, että ei tällaista tilanne tulisi, mutta et oli nyt ratkaisu, mikä oli nyt tässä ongelma, se varmaan, että Kajaani kärsii ja Seinäjokikin on kärsinyt jo nyt, koska ne on ollut epätietoisuudessa. Mitä tahansa lopuksi tapahtuukin, niin nyt tässä on kaksi joukkuetta kärsinyt ja se ei ole mielestäni hyvä tilanne. Et tietysti niin jokainen nyt ymmärtää, että ideaali tilanne, että säännöt olisi selvät, mutta ei mulla oikeastaan, mä en ole antanut niin ajatusta edes mennä hirveästi sinne, koska mä en pysty asialle tekemään yhtään mitään. Aivan. Hei, millainen mies herra Rantala futiksen ulkopuolella? Ai, kamala, kun vaikea kysyä. Mitäköhän mä nyt tuon sanoisin? Mun mielestä mä oon ihan lepposen jätkä. Mutta on mulla toistaiseksi ollut vielä ainakin kavereita. Mä luulen, että mä oon ihan kliffakundi. En mä ole hirveän vaikea niin sanoa. Joskus kun me vanhat pian 40 äijät alettiin miettiä, juotiin jo pari olutta, oltiin saunassa, että olette oikeasti miettineet jokainen, että minkälaisena haluaisit muut näkee, niin mä olen miettinyt, että toivoisin, että muut näkisivät niin kuin myönteisenä ja positiivisena ja niin kuin sellaisena ihmisenä, että olisi tyytyväinen itsensä elämäänsä, mutta en mä tiedä välittyykö se aina, mutta että toivotaan. Mitä me ollaan tässä puoli tuntia tunnettu, niin kyllä se ainakin vaikuttaa siltä. No mahtavaa, se on siltä. Okei. Hei, itse asiassa täällä kysyttiin sulta semmoista, että onko huhu totta, että sä laitat hiusgeeliä rintakarvoihin, kun sä menet ottaa rannalle aurinkoa? Mä en edes kehtaa ottaa paitaa pois rannalla. Mulla oli kauhean pehko, mutta ei. Aika jännä huhu. Ei pidä paikkaa se tietenkään. Aivan. Hei, miltäs tuntuu, kun aika paljon on kannattajia, jotka toivois, että sut nähtäisi tulevaisuudessa ykköscoachina täälläkin ja niin edelleen, niin mitä fiiliksiä siitä? No siis sanomattakin selvää, että ihan mahtavia fiiliksiä. Tietysti kun on itse ollut, on vieläkin HJK:n kannattaja, tietysti se niin suhde muuttuu, kun menee sinne sisälle, mutta sanotaan näin, että jos ajatellaan tämmöistä henkistä hyvinvointia, niin tärkein, paras on tietysti se palaute, mikä tulee pelaajilta. Että jos niillä on semmoinen olo, että ne näkisivät vaikka itsensä päävalmentajan, niin se on ihan mahtavaa, koska ne näkee sen läheltä, mutta että se, että kannattajat kokee, niin turha sit, se on niin kuin ihan mielettömän, siitä tulee ihan törkeen hyvä olo. Ja sanotaan, että jos se joskus tulee se päivä eteen, niin toivottavasti pystyy olemaan tavallaan sen niin kuin niiden odotusten arvoinen, mutta turha sitä on kieltää, että se on ihan selvää, että totta kai sitä inhimillisessä miettii. Sitten tulee, niin kun sanotaan, että jos ja kun se pitää paikkansa, niin voi mennä illalla hymyille nukkumaan. Et kyllä se oikeasti niin kun merkkaa. Ja mun mielestä on niin kun hienoa, että kannattajat on, niistä on tullut merkittävämpi osa tietyllä tavalla tätä futista, koska se on kuitenkin niin kun, se luo tietynlaisen semmoisen mahtavan pohjan koko touhulle ja ne ajaa niin kuin pelaajikin eteenpäin. Ihan todella hienoa, jos niin on. Kyllä mä uskallan väittää niin hienoa. Ja kuten tuossa oli aiemmin puhettakin, niin en ole kuullut kyllä niin kuin mitään negatiivista sanaa tästä, jäbän siirrosta tuonne päävalmentajan paikalle Hakaa. Tuntuu, että kaikki on vaan niin kuin toivottanut äärimmäisen paljon onnea. Onnea sulle. Joo, ja mullekin tuli semmoinen olo, että se otettiin niin kuin hyvin vastaan. Jokainen varmaan niin kuin ymmärsi, miksi mä lähdin. Ja en mä muutenkaan, niin kuin se on itsekin on miettinyt, että se on askel mun valmentajapolulla eteenpäin. Ja tavallaan se oli päätös, mikä oli vaan nyt tehtävä ja otettava semmoinen haaste, että,
Et lähdetään katsoa niinku siipien kantavuutta ja se on ihan selvä, että mulla on niinku oikeesti mulla on ihan täysin ajatukset nyt hakassa, että mä oon ollut tyytyväinen, että mä en ole täytynyt uhraa niinku HIK:lle, että se on, mä oon onnistunut hyvin siirtää sen, mutta että se on totta kai niinku, mä asun tossa vieressä ja mulla on poika pelaa HIK:ssa ja mä oon ollut aina HIK:lainen, niin totta kai mä toivon, että jonain päivänä mä tuun tänne takas, mutta hyvällä tavalla niin tällä hetkellä, niin just nyt, niin mä en tiedä oikein miten tän sanois, mutta se ei just nyt niin kuin liikuta mua, koska mä en voi niin kuin tehdä sille mitään. Ja mä oon niin kuin hyvällä tavalla, se on vaikea sanoa, mä oon niin kuin jotenkin hyvällä tavalla tällä hetkellä niin osannut tunteet niin kuin HJK:ssa siirtää kokonaan syrjään. Et mulla on täysin ajatukset hakassa, niin sen pitää muista ollakin, koska se on niin intensiivistä työtä, että mutta tietysti nyt, itse asiassa nyt kun noi HJK:t treenaa tuolla taustalla, mä näen ekan kerran kun ne treenaa, totta kai nyt alkaa taas puhua. Versi ottaa tuossa kantaakin, kun jäbä koko ajan vilkuilee tuonne päin, että huomaa, että ja on siinä kuitenkin, tuossa on kuitenkin, ja se mikä niinku se isoin side kuitenkin sit tulee niinku kuitenkin ihmisiin. Niin, että tuossa on jätki, jos mä mietin noit pelaajia, niin joku Sumusalo, tuommoiset jätkät, Efu oli jo HJK:n klubin 04:s mun kanssa ja Sumusalon kanssa noustiin ja Erfan tuli, minusta oli mahtava. Mä olen kyllä tosi onnellinen, että Efu teki eilen debyytin saamaan joukkueessa. Se on minusta niin kuin loistava esimerkki monelle, että kundi tuli 2009 pelaa divaria. Moni ei olisi nöyrtynyt siihen. Että sellainen esimerkki, että jos yksi askel taaksepäin joskus, niin voi merkitä aika paljonkin futisuraa. Efusta on tullut mulle sellainen henkilökohtainen niin kuin suosikkipelaa, ehkä väärä sanoa, mutta on ollut mahtava seuraa sen uraa, että kun moni oli, että nyt se menee divariin, että jos se oli mun joukkueessa, niin se oli mulle henkilökohtainen juttu, mutta moni ajatteli, että onko se ura nyt tossa, mutta nyt se on maajoukkueessa, että mä oon ollut tosi iloinen. Sitten tuossa on tietysti semmoisia jätkiä kuin niinku joku Jolle Pohjanpalo, Nikolai Alho, jotka oli Mäkelärinteessä valmentamana myös, jotka tuli sinne niinku nuorena lukiolaispoikina aamutreeni, että on ollut mahtavaa niinku nähdä ja jo Vallun kanssa mä oon pelannut jo 90-luvulla samassa seurassa, Tainiota vastaan pelannut 90-luvulla, asunut sen kanssa samaan aikaan Lontoossa. Että tuossa niin pelaajihan tulee sellainen side, ja nyt niitä ei näe enää joka päivä, mutta tietysti niin kun valmentajana ei tarvitse olla kaveri, mutta tuossa on kuitenkin niin kun hyvin läheisiä tyyppejä mulle. Että se on niin kun se, siitä tavallaan tulee ne eniten nousee tunteet pintaan. Että kyllähän niistä pelaajista kuitenkin niin kun tulee tavalla tai toisella niin kun tosi tärkeitä. Et se on ehkä se juttu, mikä niin kun tuossa aina sit välillä tulee niin kun ajateltu. Et koska, ja sit, kun sanoit tuossa, että kannattajat ehkä tykkää, niin suurin ansio siitä on aina kuitenkin, niin kuin mitä nuo pelaajat tekee. Loppujen lopuksi noi on ne pelaajat on ne tyypit, jotka saa myös valmentajankin näyttämään hyvältä. Mutta sen takia niin kuin pitää tehdä kaikkensa, että ne pelaajat kehittyy, koska sehän on se iso juttu. Mutta oli se tosiaan, kun mä lähdin menemään ja pelaajat tuli niin kuin positiivista viestiä ja kannustusta, niin turha se niin kuin lievenellä, että se tuntuu oikeasti niin kuin todella hyvältä, että ne hyvät muistot niin kuin säilyy ikuisesti, ja ne on myös sellaisia juttuja, jotka niin kuin laittaa, tekee kahta kauheammin vielä työtä, että se kyllä oli mulle henkilökohtaisesti tosi hieno juttu. Jep. Hei, sä pistitkin tuossa Vepsun matsissa, niin kannattajille tulee jo terveiset paidan muodossa Peltsiä Vallun kautta, mutta haluatko vielä jotkut lyhyet terveiset heittää loppuun, että no aika paljonhan tuossa tulikin jo totta kyllä. No mun mielestä nyt iso juttu, että tavallaan nyt on ollut vaikeita, on ollut hankaluuksia, varmasti kannattajatkin on ollut vähän levottomia. Mun mielestä niin kuin iso juttu on se, että jokainen nyt kuitenkin kääntäisi katseen siihen, että HJK voittaisi mestaruuden. Ja mun mielestä se on kuitenkin, niin kuin, ne europelitkin on niin iso juttu, että se mestaruus on merkittävä juttu. Ja mä muistan siis viime vuonna, mä en tiedä tuliko se viesti ikinä, mä kävin, niin se taisi olla JJK vai Marhamman peli, mä kävin juoksemassa ja kannattajien. Silloin kun oli vähän vaikeaa, mä sanoin sille jollekin, että jatkaa, että me tarvitaan teitä, koska mä huomasin, että noi nuoret kunditkin on ihmisiä ja niihinkin vaikuttaa, että ne kaipaa, ne tarvii kannattajien tukea. Ja kun jokainen, mä toivotan, että ne pelaa hyvin. Mä toivon, että niin kun pysyttäisiin pääsee siihen taas, että helvetti, otetaan se mestaruus nyt ja pelataan loppukausi. Viime kaudellahan meillä oli niin kun vaikeeta
siinä loppukesästä, mutta mulle tuli semmoinen fiilis, toivottavasti käytännön, että valmentajat, pelaajat ja kannattajat päätti, että nyt me hoidetaan tämä mestaruus. Siinä taisi tulla 12 ottelun tappioton putki ja uskon, että sekin on mahdollisinta, koska kuitenkin niin kuin, kyllä ne mestaruusjuhlatkin on niin makeita, että oho, sen puolesta kannattaa niin kuin, taistella. Jeps, mutta hei, täytyy loppuun vielä sanoa, että mä yritän tuossa katsella, että näkyykö jollain kentällä, niin laitetaan väykälle terveiset, vähän paha loukkaantuminen tuli, että tsemppii vaan sinne ja Jollellekin tiedosti, että tulisi kuntoon nyt nopeasti ja pistää nyt tuolla meidän kuvaajallekin, kun se on synttärit, niin synttäri onnittelut tähän loppuun. Joo, tsemppiä kaikille, onnea ja menestystä ja kaikkea mahtavaa. Kiitos. Kaikkea hyvää ja toivotaan, että nousette. Kiitos, ilo oli minun puolella. Yes, kiitos.